No niin, hyvää huomenta jokaiselle. Joo, se on tiistai päivä ja tälleen. Tänne olisi lenkki sauna, niin jos kävisi saunassa ihan kunnolla taas kerran ja tilannuttana olisi oma vuoro ja tälleen. Tähän tänne keksisi. No, enpä tiedä vielä. Jotain viisasta. En tiedä vaan vielä mitä. Joo. Mutta palattaa pitäjätte iäri ja minä tavoitan hyvää tiistaita. Good morning.